Figurines for movie scenes, collectibles, more. Well, this song's obviously for me. So. Täytyy venitellä aina ennen sitä sormet hyvin, koska ja ranteet, koska kädet joutuu meikäläiselle koville. Se on niin nopea biisi. Tää biisi oli yksi semmonen, mikä mulla iski heti, muistan demoista, kun piti ruveta kuuntelemaan ja valitsemaan omia suosikkeja. Eli tää oli yksi niistä, kyllä. Oli ehdottomasti saatava levyllä. Joo, ilman kun sä aina pusket sitä settilistään. Kyllä. Se on toinen näistä meidän tota levyn discotech-biiseistä, jotka on kyllä sairaankin voi kuunnella, mutta ei kaikista kivoimpia soittaa, ainakaan peräjälkeen. Muistan, että mä taisin ottaa se haltuun ekaa kertaa, kun pidettiin tyyli joskus korona-aikaan niin Joonaksen kanssa kahdestaan niin kuin liveä. Ja mä soitin siinä, muistaakseni ekaa kertaa silloin kyseisen biisin. And you all know this story. A nerd who likes a girl never thinks he can get the girl. And the girl is like, oh, come on, get over yourself. And then they end up together. Bang! Case closed. For you, love, yeah, I'm giving it all up.